13. heinäkuuta tiistai. Olen Nokisen koskella. Tässä Iisveden Vesannon tien varrella lämpötila sellainen, että kalastuskoskessa keskeytetty toistaiseksi 25.6. alkaen. Koskiveden lämpötila liian korkea. Sehän tarkoittaa sitä, että täällä on hiljasta. Katsotaan nyt läpi tämä paikka kuitenkin. No, vesi on ainakin kirkasta. Meinasin mulahtaa tonne. Enkään kestäviä nämä rakenteet on. Päällystetty linnun ulosteella, että ehkä se puuta vähän kyllästää. Ajan patinaa. No, kuivuus on täällä kyllä hävittänyt myös inniäiset. Ei ole itikan itikkaa. Varsin idyllinen paikka kylläkin. Pääsen mihinkään. Vesimittareita on paljon, että sehän tietysti ehkä kielii tämän veden puhtauden.